palo ni Vicente Ambelino. Sé que es tanta. Ah!
Thank you.
räpylässä. Ei ollut korjaa. Pesästä ulkona. Ai joo, se oli jalakairyyttömä. Olis muuten ollut palo. No se vittu, että teillä on hyvää näköä, kun minä en näyttänyt, mutta te näette. Tuomari näyttö oli ihan se leikki. Ei, tuomari näyttänyt, että se on jalakailu. Se näytti seuraavana sen. Karo! Yeah.
Hey, come on! Hey! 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 Hey
taitaa olla tuossa kolmessa. Kaksi. Koko ajan se neljä. Ja se tuossa toira keskellä, niin sehän on tuomarin varoalue. Siinä se on koko ajan isoin mies ees. Thank you.
yläpuolella. Pelataan. Se on tällä
Sisäpuolelle tuo pikkukenttä, niin kuuluu.
Joo. Se on pieni. Aika iso pian pieni, mikä vielä meidän pitää pelaa kanssa. Ja sitten pitää äidin tuolla. Thank you.
Thank you.
hyvä Janne, hyvä Matti. Hienoa peliä oli. Thank you.
Seuraava kuoreparille.
Aivan, että sinulla on vielä. Ole! Kataperi, ole! Kataperi, ole!
Mulla on täällä.
parusvoijassa. Oh, man.
Thank you.